Kyvyt.fi-tunnusten luominen. Kyvyt.fi-tunnukset luodaan Optima-ympäristössä, joten kirjaudu ensin Optimaan omilla tunnuksillasi. Valitse oma tila -kuvake. Valitse oma portfolio. Uutena käyttäjänä valitse Luo uusi -painike. Hyväksy käyttöehdot sivun alareunasta. Täytä pyydetyt kentät. Valitse itsellesi käyttäjätunnus ja salasana. Valitse lopuksi Lähetä -painike. Näin olet luonut tunnuksen Kyvyt.fi-ympäristöön. Jatkossa pääset kirjautumaan ympäristöön Optiman kautta omasta tilasta tai suoraan www.kyvyt.fi-sivuston kautta luomillasi tunnuksilla.